aamupuuro. Siinä on puuroa, sitten siinä on mustikoita, itse poimittuja. Raijuustoa, vähän Alpron tätä. Vanilja Greek stylea sekä tietysti maapähkinävoita. Tuleeko hyvä leipä? Syksy on tosiaan, tuntuu, että se on mennyt aika vauhdilla. Meidän pienin täyttää nyt 1 vuotta. Sulla on vähän aamupalat naamalla. Meillä lapsiperhearki rullaa. Meillä on sillä tavalla alkanut uusi arki, että isommat lapset on aloittanut kerhossa. Ne käy 3 kertaa viikossa. Ja 2 tuntia aina kerrallaan. Niin me vietetään tämän pikkutyypin kanssa aina laatuaikaa sillä välin. Ja tytöt on kyllä tykännyt ja tekee varmasti ihan hyvää kotihoidossa oleville lapsille tollanen kerhohomma. Mä oon sitten tässä samalla tehnyt vähän sivutoimisesti töitä kotoa käsin. Tuotan tosiaan sisältöä, teen somemanagerointia ja tällaista kaikkea kivaa pientä ja sitten noita valokuvaushommia. Ja nyt itse asiassa mulla alkaa just tänään storivuoro satokausikalenterille, eli sieltä pääsee kurkkaamaan aina muutaman kerran kuukaudessa meidän touhuja ja ruokasisältöjä. Mutta nyt mä alan leivontahommiin. Tuo mun täytekakkuun tulee tällainen kahvikinuskikreemi. Mä alan kohta täyttämään. Sitten mä tein myös tällaisen vauvojen smoothiekakun. Tässä on mangoa ja banskua. Olikin sit just sellainen mulle tyypillinen leivontaprojekti. Ei mennyt asiaan niinku Strömsössä, mulla on uusi kakkupohja tuolla uunissa, koska mä en ollut siihen ensimmäiseen tyytyväinen, joten leivoin uuden. Kakku täyte olisi valmiina, mutta nyt täytyy hetki odotella. Leikitään ravintolaa. Olisiko se kiva leikki? Kuka on kokki? Sinä. Mitäs ruokaa sä haluaisit äidille tehdä? Pastaa. Pastaa. Se onkin hyvä. Musta tuntuu, että mä siirryn nyt kuvaamaan puhelimella nämä loppuklipit, koska toi mun kamera on jotenkin vähän hankala. Mulla on siis tosiaan tää Olympus Pen 9 kohkö. Ja sitten tässä on tää 14-42 mm objektiivi, millä mä oon kuvannut näitä videoita. Mulla on sitten erikseen vähän parempi, millä mä otan stillikuvia. Mutta tää tulee niin kun tosi lähelle, että tarvis olla vähän laajakulmaisempi objektiivi. Ja mulla on yleensä sitten ollut tähän sellainen kameran jalka tai sellainen, millä sen saa vähän kauemmas naamasta kuin kuvaa. Mutta se ei oo mulla nyt tässä, koska se unohtuu. Se on mun veljellä. Se tuo sen viikonloppuna, niin mä kuvaan nyt puhelimella. Toivottavasti tästä tulee niin kuin jonkunlaatuista matskua edes. Kuulukoilija linnun ääniä. Tuolla on paljon lintuja. Ootko sä vähän väsy jo? Pitäisikö päästä jo unille? Mulla on tänään treeneistä lepopäivä. Nyt on kyllä tää syksy ollut enemmän ja vähemmän katkonainen treenien osalta, mutta ehkä tää tästä pikkuhiljaa. Mä oon nyt aika ahkerasti juossu ja sen lisäksi sit käynyt salilla. Ja nyt itse asiassa mä oon ottanut hommaksi tiistaisin aina sillä aikaa, kun lapset on kerhossa, niin mä oon käynyt portaissa vetämässä porrastreeniä. Se on ollut kyllä tosi kivaa vaihtelua. Vähän mä nyt oon vielä jahkaillut, että saisinko mä juostua täysmaratonin tälle syksylle, mutta nähtäväksi jää.
Mulla on vähän oikean jalan kantapää oireili keväällä pitemmän aikaa, jonkun pari kuukautta. Nyt se oli jo hetken poissa se kipu. Nyt sitä kipua on ajoittain ollut taas, niin katsotaan kuinka se vaikuttaa nyt tähän maratonihaaveeseen. Me saatiin lounas syötyä nyt. Me ollaan täällä päiväunilenkillä jälleen. Tää on kyllä yksi sellainen rutiini, mistä tykkään ja haluan pitää kiinni. Ja ihana, että kotiäitinä on mahdollista lenkkeillä päivittäin. Onko kiva käydä lenkillä äitin kanssa? Onko sinusta kiva käydä äitin kanssa lenkillä? Joo. Käytkö sä unille? Joo. Väsyttääkö kovasti? Joo. Pyöhän. Hyvä. Miten sä kävit poimimassa? Puolukoita. Ja mustikoita. Onko se ne mustikoita? Ja. Ja puolukoita. Oliko hyviä? Ja. Nyt lapset jäi tonne päiväunille. Ja mä tulin tekemään pari työjuttua tietokoneella. Vielä viimeinen tsekkaus toimitettaviin kuviin ja sit pari nopeita konehommaa. Nyt Prisma-reissulle ja samalla kuvien toimitusasiakkaalle. Ostin eilen kaupasta tätä. Tää on ihan yksi mun lemppari protskovanukkaista. Täytyy tosin sanoa, että mä en oo mitenkään ihan kauhean ronkeli näitten kanssa, että kaikki menee. Sitten tytöille kerhoon evästä. Ne syö aina eväät siellä. Tuossa on porkkanapiirakkaa, vähän leipää, porkkanaa, omenaa ja sitten tommosia muroja. Nää on ollut ihan superkätevät nää. Nää on ollut ihan superkätevät nää eväsrasiat. Nää on tosi hauskat. Lähdetäänkö me viemään tytöt kerhoon? Suututtaako sua, kun äiti pukee? Nyt on isommat lapset viety kerhoon. Me tultiin pienimmän kanssa hetkeksi kotiin ennen kuin sitten lähdetään taas hakemaan niitä. Hei! Vietiinkö me tytöt kerhoon? Vietiinkö? Pieni. Mitäs meillä jo tehtäisi? Mitä puhuttaisi? Onko hassua, kun ei ole tyttöjä kotona? Sä täytät huomenna eli ihan yhden vuoden. Oot ihan yksivuotias ja tulee paljon vieraita sulle. Tehdään kakkua. Tehdäänkö kakku? Sano kakku. Mulla on ollut tänään ihan sikahyvä drive nyt. Syödään pienimmän kanssa vähän ja sitten me lähdetään hakemaan lapsia sieltä kerhosta. Mä tein jo listan, mitä kaikkea mun täytyy vielä hoitaa tyylikkäästi johonkin kirjekuoreen, mikä sattuu tässä pöydällä olemaan valmiina. Näiden lisäksi mun tekisi ihan sikana mieli työstää yhtä koulutehtävää. Mulla olisi palvelutuotteen kaupallistamissuunnitelman kirjoittamista, mutta se ei nyt aio tälle päivälle valitettavasti mahtua. Leipomishommat on aika hyvällä mallilla. Toi on vähän kysymysmerkki, liittyy ehkä yhteen sisällön tuotantoon. Yritin just myydä ideaa tästä, mutta katsotaan jääkö toteutettavaksi. Sitten olisi kakun kuorrutus ja puolukka piirakka ja munavoi porkkana kakun mä teen huomenna. Ja sitten on vaan siivoushommia. Eli aika hyvällä mallilla on juhlavalmistelut. Onko hyvää välipalaa? Pieninkin heräs just. Otitko pipon pois? Ja mä olin ihan oikeassa. Täällä on mun paketti odottelemassa.
Mitähän siellä on? En tiedä. Me kuvataan täällä satokausikalenterille korvapuustipäivään Boston, omena Bostonia. Leivotaanko pullaa? Joo. Onko kivaa? Joo, ja palaiti on mun. Mä lähdin vielä käymään pyörällä salilla. Nyt tosin menossa jo kotiin päin. Täällä on ihan mielettömän kaunis ruska. Onni on asua maalla. Sitten vielä pieni reseptikuvaus. Kello on nyt vähän yli 8. Me käytiin tässä saunassa vielä ja lasten iltatoimet. Ja nyt me ollaan menossa nukkumaan. Mä tajusin just, että mä en muistanut näyttää sitä mun pakettia, mutta ei voi minkään. Nyt mä alan laittaa tätä meidän pienintäkin nukkumaan. Kiitos, kun olitte mukana meidän päivässä.